Haltu. Thank you.
En nähnyt mitään. Ei mitään vaan. Siihen. Teemu! Voi
Just so. Hei tuomari, nyt tultiin selkää! Ei sun tarvi neuvoa siellä.
tulee, tulee! Ai!
Tulee kovaa! Ei katsi! Joskus täytyy tasapainottaa. Ei, kun pystyy! Loistava oli Manu. Vitsi kun olisi saanut pikkasen aikaisemmin haussa. Vähän sama tilanne kuin me. Oikein tuolla Veskalla oli pallo kädessä. En tiedä, oli ihan sama aika, mutta on tullut. Tämä on tullut oikein paljon. Joo. Niin Niko syyrittää. Näin yrittää. Heppa. Jatka Jari! Hyvä tuli! Paljon hyvin! Paras selkä!
kans. Aki vähän vasen. Siki! Nostakaa linjaa! Nostakaa vittu linjaa! Ole! Ihan hyvä oli! Ota paikalla ja jää! Perkele sitä ja hoppa siihen. Tule. Ota ihan. Ota. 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 Ota.
selkään tulee. Kesken. Tuomari näyttää. Katsokaa tuolla katsoksa.
Joo, tule! Aina laita! Jukka! Joo! Rauha! Hyvä Tommi! Joo, Tommi! Gracias.